Moi, mä oon Johanna. Kesällä luonnosta löytyy paljon eri värejä. Vihreää löytyy lähes kaikkialta, nurmikoilta, metsistä, puista ja pensaista. Valkoinen on antanut värinsä pilven hattaroille ja talven valkoisille lumihangille. Mustaa löytyy monista pienistä linnuista ja punainen on antanut värinsä moniin kukkiin. Sinisen sävyjä löytyy vesistöistä ja taivaalta. Aurinko antaa meille valoa ja lämpöä omalla värillään. Nautitaan näistä kaikista kesän väreistä ja kesän lämmöstä.